Hello, nyt jatketaan vähän taas Rustia. Jonna. Joo. Ja tosiaan nyt meillä oli mielessä, että me mennään tappamaan noita eläimiä tuolta. Eli sä haluat varmaan olla syöttinä. Olla vähän parempi tällä. Ei tullu sika, tullu sika. Ei, tapataan näitä, että me saadaan noita klotteja. Tapataan. Joo, akkari tota perseeseen, mut se kun... Tappaa se possu, niin mä tapaan tää. Saatana. Karu jahtaa minuta! Juoksin vaikka talolla. Ei vittu, mä en osunut tuolla aikalla lyöden tota. Auta! Juoksin talolla, juoksin talolla. Kuolen! No ei voi, sulla on varmaan kuullu pandekeä. Ei oo. No mihin sä heitit ne? Annoin siulle sillä. No joo, paljon sulla HP? 7. Kuoleks? Loggaa äkkiä pois servolta. En kerran. Oikeesti, mitä vittua? Miten sä menet noin paljon helttiä? Mihin sä kuolet? Jonnekin. Minna. Turpaa tulikin kiekollisille. Saatko sä yhtään asumaan tohon karhoon, mä näen? Sain vissiin. Okei, nyt mä tiedän minkä takia sä otit paljon damaa. Joo, ei oo muuta ystävällinen karhu tää. No, osaaks tulla takas tänne? Ehkä. Tääs nää vitu kuumottomat äänet. Mä tän muutan se sleeping bag. Mä eikö mulla ollu klotsia? On. Mitesko striimata? Voisin jakaa pari Minecraftin jakoon. No hyi helvetti. Tiedätkö sä, et missä sä oot? Hei. Jotain vuorta menossa ylös. Onko se skittää yhteen? Jää, mulla on vielä hungerikit. Hungerikin lisäksi. Mulla ei ole mitään. Ajuu, missä mä oon. Sano, että on tää. Me on ehkä meidän kotona ihan just. No mä laitoin tän takan tähän ulos. Joku ampuu. Älä ammu, älä ammu. Mulla ei oo mitään. No jossain missä on nää... Joku paikka, tällä iso paikka, missä on ne... Ne seinät tai ne... Muuriseinät. Onks se sillä piippukin? Ei. Muuri. En mä tiedä yhtään kyllä missä sä oot sitten. Muuri. Mä en... Pelkkä muuri vaan. Ei oo tietoa. Se on kyllä varmaan pelaajan tekemä. Jos me juokset tänne päin mun ratingin nous. Missä te ootte? Mulla ei oo mitään. Siis miksi mulla on tällaista kamaa ilmeis? Hirveän kallista. Vienpäs takaisin. Mä laitan tonne noin. Sit täällä oli vissiin puut. Tohon. Pitäisikö mun mennä jolottaa täällä pikaksen kanssa? Mitä mieltä oot? Mä en tiiä. Mä haluaisin nyt tietää, että missä se jätkää, joka puu jätkää. No, mä oon ei, me ei mennä tänne baseen. Onks he missä? Kelle sä puhut ne? No oliko, kun täällä joku jätkä kysy vaan, että miten menee ja... Se väittää, että me ei mukaan piilottele jotain. Se on täällä talous vissiin. Ihan katso.
Ne tulee! Älkää tappako, älkää tappako! Älä, älä, älä tee mitään. Mulla ei ole mitään kamaa. Älkää ampuko. Täällä talossa sisällä. Tässä! Äsken te kävelitte minun ohi. Tässä. Mä... Hei! Hei, te tarvitte olla aika mun lähellä. Mä ehkä kuulen mitä. Minun kaveri on täällä lähellä ja... Mä ehkä kuulen, kun te puhutte. Sinne päin. Kikkihiiri. Joo, hei, mä tarvitsen kuulla, missä ne puhuu. Minun kaveri kohta tulee tänne. Silläkään ei ole mitään kamaa. Me tarvitaan apua ja kaikkea ruokaa. Sano sille, että mä tuun vaan pikaksen kanssa. Hei. Joo, kiitos. Sano niin... Ai, anteeksi nyt sun lähtee. Ei kun ne antaa mulle ruokaa ainakin nyt. Sano niille, että mulla on pikaksen ja... Sillä on pikaksen. Sano, sillä mun kaverilla. Sano, että mulla on pikaksen ja red helmettiä. Ja sillä on kaikkea helmettiä ja sun muuta. Red helmettiä ja muuta full klotsi. Itse asiassa nyt äänet taisi sulla sun läpi. Mä en oo yhtään varma, että... Mä en oikein kuule niin kauas kun se... Häh? Älkää ampuko. Turpa kiinni! Tää joku ryöstää. Joo, sori näistä framedropeista. Mä en tiedä mistä nää johtuu. Ei päästäkää mut sinne sisälle. Mie en oo tehny yhtään mitään. Mie löysin vaan tän talon. Tossa on frapsi kuisas äsken. Ehkä johtuu se, että... Tää yks ryöstää meidät täällä. Missä sä oot? Ootteks ne meidän talolla? Täällä jossain talolla. Tää on tälleen korkee. Korkee. On monta kerrosta se on. Viis vissi. Viis. Kysy niiltä, että missä päin ne on. Onks ne... Hei, missä päin tää talo on... Hei, jätkät, missä päin tää talo on, niin mun kaveri osais tulla tänne. Mä pystyn tulemaan kaikille paikalle. Ei osaa sanoa. Musta tuntuu... Jossain Mount jutun lähellä vissiin näissä. Ai, no joo, en mä osaa millekään Mount täällä tulla. Tai sit se on joku trolli. Koska mä niitä... Mä tiedän ainoastaan nää kaikki raidipaikat, mä saan näille tulla ihan helpolla. Pääsääks me sinne sisälle? Mä oon täällä vähän ulkopuolella. Arvaa mitä? Mä löysin 3 Little Medic Packia. Avatkaa nää ovet. Mä oon täällä alimmassa kerroksessa. Onko niitä talous jummis vai? Hei. Ai nyt periaatteessa, kun mä glitsasin tosta. Voi nyt vittua, että sä oikein se mennyt glitsaamaan. No ei, niin kun mä hyppäsin siitä. Hei jätkät, missä te ootte? Pääsitkö sä pois sieltä? Hei, mä oon täällä seinän toisella puolella. Avatkaa tää ovi, mä pääsit täältä pois. Vittu, mä vien kyllä mun kudit tonne basaan. Ai, onks sun lasemmiulle antaa? Onks teil lase antaa? Oikeesti, onks tää ase, mikä ton? Onks teil panoksia? Mitä, mikä ase sulla? Mulla on panoksia. Hei. Venä, tää on joku Prefted handgun. Jaa, no se on mun joku saatana haulikko. Jees, tää antoi mulle armori. Hää? Kyllä mie glitsasin just äsken siitä. Mie glitsasin tuolta reunalta sisääkin. Pistä vaikka tuohon. Sitten mä kyllä... Se ei vaan yhden medikin tuohon. Ootteks toi jotain admineet vai ketä te ootte? Juu, hei. Niin. Kivasti no. Kuuluu äänet sulla. Niin. No.
Juu. Moro. Moi. Siis antaakseni sulle jonkin saatana haulikon vai? Äläkää! Ne alkoi ampumaan, kun vipäsin pois. Mie lähden karkuun, mie juoksen karkuun. Onks sul bändäkää? Osuuko ne suhun? Osu. Vedä sellaista zigzagia, niin niillä on vaikeampi osua suhun. Jättiks ne mut rauhaa? Ei vittu, noi oli vammasia. Ne pääsen onneksi karkuun. Onks sul muuten video päällä? On. Ette viitti nyt sanoa. Senni. Kyllähän me puhuttiin tossa vähän aikaa sitten. Ne sanoi, että kato tonne päin ja sit voit kutsua kavereet pelaamaan. Sitten sano moi kikki, sit me vaan sellainen moi. Sitten me lähdin sellainen vaan juoksee. Okei, ja susi sit... peräs. No ja sit ne yritti ampua. No. Mut me pääsin onneksi karkuun ja sain kamaa. Minkä aseen ne antoi sulla? Jonkun handgunin. Joo, no se on sellainen ihan paska, ei sillä ei tappittu. Sä pystyt ne sanoi, että se on ihan paras. No se on ihan pito syöpänä. Joo, minä kuoleko näille? Saatana, kun tietäis, että mihin päin mä tulisin. No mä kattelen, että se olis vähän paikoilla, jos sä ilmestyis tänne paikan päälle. Vittu melkein tosin ja ei niin juuri tosi. Onko mä kuulisin ääniä? Vittu, kun mä en tiedä missä sä oot. No, vittu. Mun on vähän vaikea sanoa, että joo, mä oon täällä Faktorilla, kun sä et tiedä minkä Faktoroja se on. No mä oon täällä meidän talon luona, tai siinä lähellä. Mä oon siis Maldradilla. Osaatko sä yhtään kuvailla, että onko siellä mitään paikkaa? No me oon just juoksemassa vissiin jonnekin paikkaa. Tässä on tällainen aika kivikkoinen, sellainen tosi iso vuoristo, mikä on sellainen niinku ympyrän muotoinen. Se voi olla ihan missä vaan, koska tää koko mappi on kivikkoinen ja ympyrän muodossa. Täällä on joku kämppä. Ai, oli, hei, siis niinku, minkälainen se niitä talo on, koska oliko siinä niinku kaksi taloa vierekkäin? No, siis siinä kaukan oli kaksi taloa vierekkäin. Siis siinä talo, missä minä olin, oli kaksi taloa vierekkäin. Se talo, missä sä olit, kaksi taloa vierekkäin, niin oliko siinä toisessa talossa sellaiset pilarit jätetty ylöspäin? Vissi. No, sä olit ihan meidän basen lähellä. No kun niillä oli ase, niin mun oli pakko lähteä vai jonnekin? No todennäköisesti et oo kyllä pinkannu mihinkään pitkälle, eli sä oot todennäköisesti jossain... Sä oot ihan lähellä vielä meidän taloa. Läheksi? Me vedin siitä vähän niinku sen vuoren ylös. Ai sä läheksi vetää sit vuorta ylöspäin? Niin ja sit me tuli sieltä alas, me on täällä vuoren toiselle puolelle. Ai vittu. Sun pitää, jos sä haluut takaisin yhtään meidän talolla, sun pitää ohittaa se kaksi taloa. No mä voin kyllä koittaa tulla sinne päin jotenkin. No tossa on niin vitus niitä. Vittu! Niin mitä? Ai sit mie kierrän tän. No kierrä. Jos näet heti jotain asutusta, niin, tai niinku villageen, niin kerro heti. Minun loppuu kyllä kohta ruokakin. No, se on vähän kusin homma. Mutta minulla oli kuitenkin tää nyt ase ja sitten minulla on armori ja on ruokaa hyvä. No, aloitan nyt susi perässä. Se meidän talon kohta, että mä saan tän pois. Ei tässä on mitään lauttaa, mihin mä voisin mennä seisomaan. Mie yritän löytää meidän taloa tai... Hei, onks toi se korkea juttu, mitä me silloin kiivettiin ylös? Mikä korkea juttu? No se...
Ja oli sen baseen lähellä. Tai se kun me mentiin tekee sinne baseen, me mentiin ylös tän jutun. Ja kun me mentiin tehtiin se pieni mökki, se vitu ripulimökki. Me kiivettiin tää iso juttu ylös, sit me mentiin vähän sinne päin ja sinne tehtiin se base. Minä olis mennyt tänne päälle. Tässä on varmaan niinku miljoona tällaista sutta ulkopuolella. Ja kiva. Perkele. Mä en ottaa tuon saatanan nuotioon ulos. Meidän talo edessä on sit sellainen nuotio, että tiedät minne tullu. No sehän kertoo. Tää on vähän keltaisaa. Itse asiassa nyt tulee yökin ja kaikkea. Vielä parantaa asiat. Voi. Se on vähän ripperiinä. Mitä kaikki armoria sulla on? Tällaista Perfect Clutch Vesti. Et me juoksen täällä suihtukedessä. Ja sit jos me löydän sen asunnuksen, me saadaan jälkeen please tappaa, kun mulla ei ole kotiin. Tai on mulla kotiin, mutta mä en tiedä missä se on. Niin mitä vittua mä haluun tätä. Otetaan tänne sisällekin jonkun laatio. Craft. Kuuleeks joku mute? Minä kuulen äsken. Oho. Kun me juoksitellaan metsässä. Perkele. Se on vähän niinku nyt kikkihiri onnettomuudessa. Lol. Ripperiina. Sepperiina. No nyt vittu toi susi kiehtää myyt. Joo, susi tapaa myyt. Miks? Mitäs on mitään järkeä? Ai kuole. No, tarkoitus. Turpaa tuli kikkihirves hasadaita. Vittu, turpaa tuli saatana. Hei, mis pavuna siinä? Muistatko siis sen, kun me luutattiin niitä bokseja, missä oli sitä koalia? No siinä. Koalia? Niin, siinä missä oli koalia sisällä, että ei me tehdä teille mitään. Ja tässä on tätä seinää, missä on näitä pystejä ja näitä. Mitä? Pystejä? Siis mitä vittua? Siis tää, missä on tätä vähän seinää, niin tässä on tollanen, menee tuollain ylös sellaseen, että niinku... Onks siellä ihan ylämäkeä? Mä tiiä. Sä oot ainakin radin lähellä, mä kuulen se sun mikistä. Ai taas toi tulee toi sussi. Niin kauan selvit täällä hengissä. No ainakin se näyttää. Ei se pure myy teinien läpi. Lol. Tiedätkö sä yhtään, että missä sä oot? Nyt mä oon kuin vuoriston lähellä. Meidän ainakin, kyllä tää meidän talo näkyy täältä ihan saatana hyvin meidän. Tää on ihan valostettu. Mä oon perseestä, kun se ei oo sitä TPA-komentoa. Meidän ois tätä taloa huomenna, niin silloin näkövamma. Hei Vino, mitä aion tietää?
Oho. Uuta merkki. Se on kautta lokationa. Lokation. Mutta mikä se oli? Ei huutomerkki. Se on kautta lokatio.